Kun ihmisiltä kysyy, että mietipäs Rooman valtakuntaa ja kerro, mitä asioita sinulla tulee ensimmäisenä mieleen, niin hyvin usein ensimmäisten joukossa mainitaan Kolosseum, gladiaattorit, mutta tavallista on, että siinä ihan ensimmäisten joukossa mainitaan myöskin Rooman legioonat. Ja jos on Rooman historia yhtään enempää perehtynyt, niin tietää sitten sen, että näillä legioonillahan oli omat numeronsa ja erilaisia lisänimiä, ja vaikkapa Julius Caesarin yksi luottolegioonista oli 13 legioona ja toinen tällainen oli 7. legioona. Myöskin niillä saattoi olla hyvinkin eksoottisen kuuloisia lisänimiä. Tässä esityksessä käyn läpi näitä Rooman legioonien nimeämis- ja numerointikäytänteitä, ja sekä hiukan muutenkin käsittelen Rooman asevoimia. Vilkaistaanpa ensimmäisenä jotakin esimerkkejä näistä Rooman legioonista, niin pääsemme hiukan kärryille. Ensimmäisenä voimme huomata sen, että Rooman legioonilla näyttää toistuvan samat numerot, ja kyse ei ollut siis minkäänlaatuista juoksevasta numerointijärjestelmästä. Legio, 4. Italica, 4. legiona Parthika, eli suomeksi italialainen ja parthialainen. Sitten oli puolestaan tämä 7. legiona, joka oli Julius Caesarin jo yksi luottolegionista, Claudia Pia Fidelis, Gladiuksen uskolliset ja lojaalit. 12. legiona puolesta Fulminaata, joka sanana viittaa tämmöisen ukkosen jyrinään, jyrisevää, mutta myöskin voi tarkoittaa ihan suoraan salamaa, siis sitä mitä Jupiter viskeli ja mikä oli Jupiterin symbolit. Gemina puolestaan tarkoittaa kaksosta ja kaksosta myös tässä siinä merkityksessä, mikä on tämä horoskooppimerkki. Ja puolestaan 20. legiona oli Valeria Victrix, voittoisa Valerianus. Eli kaikenlaisia nimiä oli, ja mistä tässä oikein olikaan kyse. Ensimmäisenä on syytä vähän vilkaista historiaa. Minä siis kun puhun näistä Rooman legionista ja niiden numeroinneista, niin puhun käytännössä nyt sitten suurvalta-ajan Roomasta viiva sitten myöhäisantiikista. Mutta taustalla siinä oli oikeastaan vanhemmat kerrostumat. Nimittäin jos Rooman armeijoita katsoo, niin tasavallan ajan armeijathan eivät ole tämmöisiä pysyviä armeijoita. Roomalla ei ollut siis tämmöistä niin kuin vakinaista sotavoimaa, ennen kuin siitä oli jo tullut suurvalta. Roomahan oli näissä punilaissodissa joutunut sitoutumaan vuosikausien sotimiseen, ja tämä oli tälle tasavallan asevoimien organisointitavalle hyvin raskasta ja hankalaa. Nimittäin nämä tasavallan armeijathan koottiin tarvittaessa, ja asevelvollisia olivat Rooman kansalaiset, siis miehet tietenkin. Ja sotajoukot koottiin siis sitten tätä tarvetta varten, että joukot sitten lähetetään sotimaan, ja kun tarve poistuu, niin sitten myöskin joukko-osasto lakkautetaan. Mutta tämä toimi kaupunkivaltiokontekstissa, ja tämä toimi jollain tavalla siinä vaiheessa, kun Rooma oli vielä sellainen keski-italialainen paikallispeluri, mutta suurvallan armeijoita ei tällä tavalla voitu järjestää. No, tunnettu roomalainen sotapäällikkö Marius ja poliitikko, niin hän sitten uudisti Rooman asevoimia ensimmäisen ja toisen vuosisadan taitteessa ajanlaskua ennen, ja silloin Rooma sai sitten tämmöiset pysyvät sotajoukot, jossa sotilaat olivat sitten ammattisotilaat, jotka palvelivat määräajan, ja ei ollut tällaista poliittista painettakaan kotouttaa sitten joukkoja, kun piti kotopuolessa huolehtia vaikka peltotöistä ja perheen asioista. Mutta tämän Mariuksen uudistusten jälkeen Rooma saa pysyvät sotajoukot, eli siellä on se tavallaan se vanhempi kerrostuma, se tasavaltalaiset käytänteet, mistä joitain asioita tulee. Sitten nämä Mariuksen uudistukset, kun Rooma saa pysyvät armeijat. Toisaalta sitten 2 miestä uudistaa taas uudelleen tätä hommaa tai vaikuttaa voimakkaasti kuvassa oleva kelttipäällikön antautumista vastaanottava Julius Caesar. Hän perustaa paljon sotilasyksiköitä ja on Rooman historia yksi tunnetumista sotapäälliköistä, joka myöskin sitten valmistautuu idän sotaretkeen, mutta murhataan, ja Rooma syöksyy sitten sisällissotaan, jonka monien käänteiden kautta sitten voittajaksi nousee Octavianus, jonka Julius Caesar oli testamentissa adoptoinut, ja Octavianus sitten uudistaa Rooman asevoimia
lakkauttaa koko joukon legioonia, yhdistää vanhoja ja luo sen pohjan, että Roomalla on hänestä alkaen sitä 28 legioonaa, joista osa on tosiaan jo tuossa vaiheessa verrattain vanhoja, ja sitten seuraavien vuosisatojen aikana se määrä pysyy kohtuullisen niin kuin vakiona. Välillä nousee sinne reilun 30, mutta että 30 legioonaa on sitten sen pääosan jatkosta sitten tämä Rooman perusta. Eli sieltä Mariuksesta Octavianuksen eli Augustuksen saakka siinä niin kuin luodaan se semmoinen ammattiarmeijan pohja ja järjestelmä, millä sitten mennään eteenpäin. Tässä on puolestaan Rooma valtakunnan laajimmillaan ollessa vuonna 117. Tosin noin Mesopotamian alueet Rooma menettää hyvin nopeasti. Hankaluuksien jälkeen sitten Rooma itse sieltä vetäytyy, mutta tämä valtava valtakunta sitten tarkoitti sitä, että Roomalla oli eri aikoina hyvin erilaiset tarpeet siihen, että missä niitä joukkoja tarvittiin ja oliko Roomalla nyt käynnissä vaikkapa hyökkäyksellisiä sotatoimia jossain. Eli joukko-osastot saatettiin kyllä perustaa jollain tietyllä alueella ja vaikkapa nimet saattoivat liittyä tähän, mutta loppujen lopuksi sitten sotilasjoukko saattoi kyllä sotilasyksikön olemassaolon aikana mitä moninaisimmissa paikoissa toimia. Tässäpä vaikkapa esimerkkinä tämä 3. gallialainen, joka perustettiin vuonna 1949 ja oli olemassa ainakin sinne 300-luvun alkuun saakka. Eli me puhutaan näissä pysyvissä sotilasyksiköissä todella pitkistä ajoista. Tämä gallialainen ei itse asiassa ollut lähimainkaan pitkäikäisin roomalainen sotilasyksikkö, vaan kaikkein kauimmin olemassa olleet yksiköt, niin niissä puhutaan vielä selvästi pidemmästä ajasta. Mutta vaikkapa tämä gallialainen, niin sen tällaisia pitkäaikaisia tärkeämpiä sijoituspaikkoja oli kaiken kaikkiaan 5 kappaletta. Sieltä Tonavan suunnalta, Rooman eteläpuoliseen Italiaan ja 3 paikkaa Lähi-idässä. Ja näistähän löytyy sitten kaikenlaisia karttoja, joissa on kuvattu sitten sitä, että miten Rooman nämä legionat oli sijoitettuna, mutta siinä pitää sitten muistaa muuan juttu. Nimittäin kun vaikkapa meillä nyt kartalla on sijoitettuna joku legiona jollakin alueelle X, niin se sijoituspaikka, mistä on kyse, niin on tässä tapauksessa nämä legionan niin kuin päämaja. Käytännössä sitten nämä legionat saattavat olla hyvinkin laajalle alueelle hajautettuja, varsinkin tuolla Lähi-idän suunnalla saattoi olla, että niin kuin kaukaisimpien yksiköiden nämä osastot oli jopa 100 kilometrien päässä toisista. Eli se, että onko se, jos se legionan komentopaikka on jossain, niin se ei tarkoittanut vielä sitä, että se koko legiona olisi siellä tai lähialueella. Mutta taas sitten pohjoisrajan tuntumassa, niin sieltä löytyy taas esimerkkejä siitä, että joukot saattoi olla aika pienellekin alueelle sijoitettuna. Mutta näitä erillisiä joukko-osastoja, eli veksillaatioita, niin kuin roomalaiset sanoo, niin ne saattoi olla hyvinkin laajalle alueelle hajautettuna. Osittain se syy oli se, että monilla alueillahan Rooman armeija oli myös osa sitä hallintoa ja järjestyksenpitoa, jolloin ei pystyttykään järkevästi hommaa hoitamaan ilman sitä hajauttamista. Joissakin paikoissa taas olennaisempaa oli se, että ne joukko-osastot oli valmiimpina taisteluosastoina sitten koko ajan, ja jos alueelle oli sijoitettuna paljon näitä legioonia, niin silloin oli myöskin helpompi järjestää se asia sillä tavalla, että sen saman osaston joukot olivat tiiviimmässä yhteydessä toisiinsa. Mutta tosiaan se, että kun näkyy näitä karttoja, että miten ne legionat oli sijoitettuna, niin sitten nämä yksittäiset kohortit, niiden näkökulmasta tilanne saattoi olla hyvinkin toisenlainen. Eli legionan nimellinen sijoituspaikka paikassa X, mutta joukkoja sitten siellä sun täällä. Ja tämä myös näkyy sitten siinä, että myöskin sotaretkien osalta, että kun koottiin johonkin suuriin sotaponnistuksiin joukkoja, niin itse asiassa joukkoja saatettiin siirtää todella paljon paikasta toiseen, mutta ne eivät koskeneet välttämättä sitten koko legionaa. Ja tämä nimeämiskäytänteiden ytimessä tosiaan oli myöskin osaltaan se, että nämä yksiköt, kun ne olivat niin pitkäaikaisia ja pitkäikäisiä, niin niille rakentui tämmöinen oma identiteetti ja kulttuuri, millaisia nämä joukot olivat. Tätä myöskin ruokki se, että legionien joukothan tyypillisesti rekrytoitiin tietyltä alueelta. Ja tämä sitten vaikutti siihen, että se niin kuin koheesio toteutui. Vaikkapa tämä
kolmas gallialainen legioona, se alkuperäinen perustamispaikka oli nimenomaan siellä Gallian suunnalla, mutta loppujen lopuksi se päätyi Lähi-Itään, ja nämä gallialaiset olivat itse asiassa syyrialaisia joukkoja, joita sitten käytettiin näiden juutalaiskapinoiden tukahuttamiseen, koska siellä oli tämmöistä historiallista vihamielisyyttä sitten juutalaisten ja näiden toisella tavalla uskontoa harjoittavien syyrialaisten välillä, jolloin ne olivat roomalaisillekin kätevä työkalu. Mutta perusta tosiaan luotiin se tasavallan aikana ja sitten ennen kaikkea nämä Augustuksen reformit, jossa sitten jäljelle jäi 28 legioonaa, ja pakkahan meni monella tavalla uusiksi, kun sisällissodan päättyessä nimittäin Roomalla oli yli 50 legioonaa, joista osa toki oli todella raskaita tappioita kärsineitä ja legioonia vain nimellisesti, mutta tältä pohjalta sitten Augustus rakensi armeijan, johon kuului 28 legioonaa, ja tällä kattauksella itse asiassa mentiinkin sitten hyvinkin pitkään, nimittäin nämä Augustuksen 28 legioonaa, niin niistä ylivoimainen enemmistö selvisi sitten yli 200 vuotta jättäen kirjallisia lähteitä, ja sitten huomattava osa myöskin 400 vuotta, ja 5. makedonialainen on itse asiassa sellainen, että sehän selvisi kauemmin kuin Länsi-Rooma, nimittäin 500-luvulle saakka, eli yli puolen vuosituhannen ajan. Nämä ovat aivan käsittämättömän pitkiä aikoja, jos miettii nykyäänkin tällaisia suurvaltoja, vanhoja sotilasyksiköitä, joilla on tämmöiset perinteet ja muut, niin niistäkään ei kyllä lähimainkaan mennä samoihin aikoihin kuin mitä monet Rooman yksiköistä olivat. Näistä nimeämiskäytänteistä sitten kyllä on kaikenlaisia teorioita ja näkemyksiä, mutta oikeastaan se mitä voidaan sanoa niin on se, että joitakin tämmöisiä periaatteita on tunnistettavissa, mutta ei ollut olemassa mitään yhtä järjestelmää. Tasavallan aikana itse asiassa sieltä me voidaan ekstrapoloida saatavilla olevien kirjallisten lähteiden perusteella, että silloin oli käytänteet sellaiset, että nämä konsuleitten armeijat, niihin oli varattu nämä legioonat 1-4. Eli konsulit olivat näitä tasavallan Rooman korkeimpia virkamiehiä, jotka siis komensivat konsuliarmeijoita ja käytännössä siis vastasivat monelta osin tehtävistä, mitkä oli aikaisemmin ollut monarkien hoidossa ja olivat siis sotapäälliköitä tarvittaessa. Nämä legioonat 1-4 olivat tosiaan näitä konsulilegioonia, ja sitten muistamme sen, että tämä tasavallan Rooma perusti ne joukko-osastot tarpeen mukaan. No, kun Rooma sitten vallotti laajoja alueita ja erityisesti puunilaissotien myötä levittäytyi meren takaisille alueille, niin tuli tarve siihen tähän pitkäaikaiseen joukkojen sijoitukseen, niin alkuvaiheessa se homma meni sillä tavalla, että nämä legioonat 1-4 oli näitä konsulilegionia, ja sitten 5-10 oli legionia, jotka oli sijoitettuna Hispanian alueelle, eli nykyisen Espanjan alueelle, osittain myöhemmässä vaiheessa myöskin Portugali, roomalaisille Lusitania ja näin. Ja siitä sitten legioonat 11, 12, 13 siihen Italian pohjoispuolelle Gallian vastaisen rajan Alppien tuntumaan ja sitten itään. Eli numerot olivat 1-4 konsuliarmeijoiden legioonien joukkoja, 5-10 Hispania, sitten siirrytään itään 11, 12, 13 Italian pohjoisjallon luoteispuoli, ja siitä sitten kun uusia joukko-osastoja tarvittiin, niin kauemmaksi itään sitten numerot vaan kasvoivat. Mutta tämä käytäntö alkaa sitten kyllä hajoamaan jo tasavallan loppusuoralla. Vilkaistaanpa seuraavaksi sitten ihan näiden yksittäisten legioonien näkökulma. 9. legioona, jonka juuret menee sinne tasavallan ajalle, niin oli tosiaan yksi näistä legioonista, jotka oli sijoitettuna sinne Hispanian alueelle, eli nykyisen Espanjan alueelle. Mariuksen uudistusten jälkeen sitten tosiaan kyseessä oli tämmöinen pysyvä joukko-osasto, joka oli siellä. No, tilanteet muuttuu sillä tavalla, että itse asiassa tämä Augustuksen aikana vielä Hispaniaan sijoitettu joukko-osasto niin päätyy Britanniaan. Se osallistuu 1943 tapahtuneeseen hyökkäykseen ja on sijoitettuna Britanniaan, ja myöhemmässä vaiheessa
toisella vuosisadalla sitten jossain Alankomaiden suunnalla. Mutta tämä osasto, joka siis siirretään Hispaniasta muualle, saa tämän lisänimensä ilmeisesti tässä vaiheessa. Hispana-espanjalaiset, koska ne tulee sieltä. Ja vaikka sitten siinä vaiheessa, kun nämä viimeiset kirjalliset lähteet ovat toiselta vuosisadalta, niin on kulunut niin kauan aikaa, että ei siellä tasan enää ketään sotilasta ole, joka olisi palvellut siellä Hispanian alueella, niin silti tämä joukko-osasto tunnetaan sitten nimellä espanjalaiset. No sitten jos ruvetaan katsoa vaikkapa näitä keisareiden nimeämiä joukko-osastoja, keisareillahan oikeastaan sitten vakiintuu se käytäntö, että alkavat sitten nimeämään näitä joukko-osastoja halujensa mukaan ja usein suunnitelmiensa mukaan. Ja tällaista voitaisiin sitten sanoa, että tämä yksi näistä ensimmäisestä legioonista, eli ensimmäinen legioona Italica, eli italialainen. No, tämän historia menee sillä tavalla, että Rooma ja Parthiahan kävivät verisen sodan vuosina 53–63, eli keisari Neron aikaan, ja keisari Nero tässä tilanteessa sitten halusi varustaa uuden joukko-osaston ja perusti tämän ensimmäisen legioonan, jonka nimi oli Phalanx Alexandrii Magni, Aleksanteri suuren falangi. Ja tästä joukko-osastosta oli määrä tulla tämän roomalaisen hyökkäyksen keihäänkärki Armenian suunnalla ja sieltä sitten päästä läpi näistä niin sanotusta Kaspian porteista, eli kyetä hyökkäämään sinne Parthian sydänalueelle. No mitään Neron aikaista sotaa sitten ei Parthian suunnalla tulee. Nerohan surmaa itsensä ja Roomassa käydään lyhyt sisällissota, mutta tämä ensimmäinen legioona jää kuitenkin olemassa olevana yksikkönä voimaan, mutta sijoituspaikkansa takia sitten sitä aletaan kutsumaan nimityksellä Italica, ja tämäkin ilmeisesti liittyy sitten siihen, että nämä joukko-osasto sitten jossain vaiheessa siirretään tuonne Balkanin suunnalle, ja kun tulevat sieltä Italiasta, niin he ovat tietysti näitä italialaisia. Tähän ensimmäiseen Italicaan liittyy myöskin sellainen piirre, että koska Nero halusi tämmöisen mahdollisimman vaikuttavan sotilasosaston, niin itse asiassa sille myös määrättiin se, että jokaisen miehen, joka sen palveluksen astui, niin piti olla vähintään 6 roomalaista jalkaa pitkä. Eli keisari perustaa uuden joukko-osaston. Se saa numeron 1, koska ne on niitä arvostettuja numeroita, nämä 4 ensimmäistä, viittaus sinne konsuliarmeijoiden aikaan, ja se sitten nimetään tämän tulevan tehtävän mukaan, koska roomalaisista sotapäälliköstä ja hallitsijoista monet halusivat sitten seurata Aleksanteri suuren jalanjälkiä ja vallottaa sieltä sen mahtavan itänaapurin. Mutta ei siinä sitten Nerokaan onnistu. Mutta mies, joka hyökkää sitten Parthiaan, niin oli sitten keisari Severus, ja hän perusti sitten niin ensimmäisen, toisen kuin kolmannenkin parthialaisen legioona, eli Parthika. Ja tässä on taas hyvä esimerkki siitä, että nämä joukko-osastot perustettiin nimenomaan tehtävää varten, ja tätä tehtävää varten muuten ne myöskin koulutettiin ja varustettiin sitten erityisesti. Eli vaikka Rooman armeija oli hyvin pitkälle standardisoitu, niin se ei tarkoittanut sitä, etteivätkö nämä sotajoukot olisi voineet, etteikö siellä olisi ollut jotain tämmöistä erikoistumistakin myöskin. Mutta tosiaan nämä numerot siellä alkupäässä sitten toistuivat, kun Severuskin näitä ensimmäisiä, toisia ja kolmansia legioonia sitten perusti. Mutta samalla sitten oli olemassa tämä legionien kokonaismäärä, toki aikaisemmassa vaiheessa, mutta keisari Trajanus, kun hän sitten lisäsi sotajoukkojen määrää, niin siinä vaiheessa, kun hänellä oli käytössään 29 legioonaa ja hän perusti uuden, niin Trajanus itse asiassa sitten jatkoi tätä numerointia ja perusti 30. legioonan. No, näin tehtiin siitä huolimatta, että legionia 23–29, niin näitä numeroita ei ollut koskaan käytetty juuri sen takia, että siellä oli näitä tuplanumeroita ja tosiaan ensimmäisiä, toisia ja kolmansia legionia oli suorastaan koko joukko. Enimmillään sama numero oli itse asiassa ainakin 4 legioonan käytössä. Sen lisäksi, että nimet saattoivat perustua näihin legionien saamiin tehtäviin tai siihen, mistä ne olivat kotoisin tai miehet olivat kotoisin, niin
legioonien nimitykset saattoivat perustua sitten johonkin tapahtumaan, mitä oli tapahtunut. 12 legioona paterna, nimittäin tarkoittaa kirjaimellisesti isän 12 legioona. Tässä tapauksessa alun alkaen se viittasi ilmeisestikin Julius Caesariin, jota joukot hyvin kunnioittavasti kohtelivat ja niin kunnioittivat suuresti. Mutta tämä paterna myöskin sanana viittasi myöskin patriaan eli isänmaahan ja mitä ilmeisimmin siihen, että nämä sotilaat värvättiin Italian alueelta. Eli he olivat latinalaisia, meikäläisiä, isänmaan poikia. No, tämä 12 legioona, no se ei ollut mikään erityisen kunniakas sotapalveluksessa. Voisi sanoa, että oli vähän semmoinen huononkin onnen legioona. Toisella vuosisadalla sitten Marcus Aureliuksen aikaan legiona sitten soti tuolla Tonavan suunnalla vihollisia vastaan ja joutui hyvin tukalaan paikkaan. Kovassa helteessä juomavesi oli loppumassa, sotilaat nääntyneitä, vihollinen painoi päälle. Niin tapahtui tämä sateen ihme ja tässäkin on kuvattuna itse asiassa sateen jumala, miten se sieltä sitten tuo vettä roomalaisille, virkistää ja rohkaisee taistelemaan, mutta myöskin mitä ilmeisemmin anekdoottitietojen perusteella salaman iskut, salaman lyönnit aiheuttavat kaaosta vihollisen keskuudessa, kun salamat lyövät sinne. Ja tästä rohkaistuneena roomalaiset saavat suuren voiton, koska tämä on aivan valtavan hyvä ennen roomalaisten näkökulmasta. Ukkonen ylipäätään hyvä juttu, salamat Jupiterin nuolia iskevät vihollista ja roomalaiset saavat sitten tässä voiton. Joissakin tarinoissa itse asiassa puhutaan siitä, että tämä Fulminaattan mukana olisi ollut jotain egyptiläisiä pappeja, jotka olivat sitten rituaaleillaan kutsuneet sen sateen, mutta oli miten oli. 12 legioona saa sitten moittoisan suuren voiton hankalassa paikassa taistelussa ukkosmyrskyjä sateen aikaan ja mahdollisesti tosiaan sitten siinä myöskin Jupiter salamoillaan sitten auttaa sotilaita ja he saavat sitten tästä nimen tämä fulminaatta, joka tarkoittaa tämmöistä myrskyävää, jyrisevää, mutta myöskin viittaa näihin Jupiterin salamoihin. Ja myöskin sitten tämä yksikkö fulminaatta tämän myötä sitten ottaa käyttöönsä kilvissään punaisen väriin ja nämä Jupiterin salamat. Tämä on semmoinen hyvin yleinen mielikuva, virheellinen sellainen, että roomalaisten sotavoimien nämä tunnukset olisi ollut kilvet aina maalattuna punaiseksi ja niissä olisi ne Jupiterin salamat. Tämä ei pidä paikkaansa, mutta fulminaatta oli yksi näistä yksiköistä, jolla näin oli. Se, miksi tämä virhe tapahtui, niin mitä todennäköisemmin syynä on se, että kun Rooman kaupungissa sitten tehtiin tätä tämmöistä julkista taidetta, niin näissä taideteoksissa malleina oli sotilaat, mitä siellä paikalla oli, eli pretorianikaarti. Ja niinpä siellä näissä roomalaisissa taiteissa on kuvattu näitä joukko-osastoja, jotka todellisuudessa käyttivät erilaisia tunnuksia, niin näissä pretorianikaartin varustuksissa ja pretorianikaartin tunnuksilla varustettuna. Itse asiassa roomalaisilla joukko-osastoilla oli omat tunnuksensa ja omat värinsä, ja ne olivat hyvinkin värikkäitä. Esityksen alussa oli näitä kilpikuvia, niin ne olivat sieltä sitten 300-400-luvun taitteesta olevia. Ja tämä tilanne oli tällainen myöskin aikaisemmassa vaiheessa. Eli mielikuva siitä, että Rooman legionan sotilaan kilpi oli punainen ja siinä sitten nämä salamat olivat, niin ei pidä paikkansa, mitä armeijan kokonaisuutena tulee, mutta moni legiona sitten tällä tavalla, kun tällaisia tunnuksia käytti. Ja 12 legiona fulminaatta oli sitten yksi näistä ja sai siihen oikeuden sitten tämän niin sanotun sateen ihmeen myötä. Jotkut legionat puolestaan saivat nimityksiä, jotka olivat oikeastaan arvonimiä tai kunnianosoituksia. 7. legiona oli Pompeius Magnuksen perustama legiona ja yksi näistä Julius Caesarin luottolegioonista. Niin tämä legiona sai sitten vuoden 1942 jälkeen lisänimen Claudia Via Fidelis, Claudiuksen uskolliset ja luotettavat tai uskolliset ja lojaalit. Ja syynä oli sellainen homma, että vuonna 1942 Dalmatiassa puhkesi kapina, kun kuvernööri Scribonianus nousi kapinaan pyrkimyksenä syrjäyttää keisari Claudius. No tästä kapinasta ei sitten tullut yhtään mitään, kun paikalla olleet 7. ja 11. legiona puuttuivat siihen välittömästi ja murskasivat tämän kapinan. Ja 7. legiona, joka oli sitä ennen tunnettu nimellä
Paterna ja Makedonika, ja taas sitten makedonialainen ja sitten tämä isän, mikä todennäköisesti viittasi myöskin tässä tapauksessa tähän italialaisen alkuperään miesten osalta, niin he saivat sitten tästä uskollisuudestaan tällaisen arvonimen, Claudiuksen uskolliset ja luotettavat. Eli nimet saattoivat olla myöskin arvonimiä, ja itse asiassa monilla yksiköillä sitten näitä keisareilta saatuja kehuja oli ihan koko joukkokin. Roomalaiset pitivät itseään rationaalisena ja taikauskoa sitten muiden kansojen ongelmana, mutta itse asiassa roomalaisetkin itsessään olivat aika taikauskoisia. Ihan niin kuin tämän päivän italialaisetkin. Ja jos Italiassa on käynyt, niin yksi sellainen asia, mikä tarkkasilmäinen saattaa huomata, jos on osannut kiinnittää oikeisiin asioihin huomiota, niin että numero 13 ei ole Italiassa minkään sortin epäonnen numero, vaan epäonnen numero on itse asiassa numero 17. Ja tässä taustalla on sitten sellainen, että vuonna 9 ajanlaskun alun jälkeen syyskuussa käytiin Teutoburgin metsässä taistelu, jossa germaanisotajoukot aiheuttivat raskaita tappioita roomalaisille ja tuhosivat 3 legioonaa. Rooma menetti legioonat 17, 18 ja 19 taistelussa germaaneja vastaan, ja tämä oli aivan valtava shokki. Keisari Augustus, joka oli tuossa vaiheessa ja vanha mies, niin hän oli hyvin järkyttynyt tästä tapahtumasta ja suuttunut ja raivoissaan. Ja tällä oli sellainen vaikutus, että nämä numerot jäivät sitten pois käytöstä. Tosin numero 18, siihen palattiin sitten keisari Neron aikaan reilu puoli vuosisataa myöhemmin, mutta se nähtiin itse asiassa semmoisena pahaenteisenä juttuna ja osaltaan sitten niin kuin tämmöisenä huonona enteenä siitä, mitä sitten Neron aikakaudella luvassa oli. Mutta 17 ja 19 legionia ei koskaan perustettu, ja tästä numerosta 17 tuli sitten epäonnen numero, koska roomalaisilla numeroilla 17 on XVII, jonka voi kirjoittaa sitten toisen järjestyksen nämä kirjaimet VIXI, viksi, joka tarkoittaa suomeksi, että minä olen elänyt. Hyvin pahaenteinen toteamus, ja numero 17, siitä tulee sitten pahaennen numero, ja sellaista legioonaa ei koskaan perusteta. Toisin sanoen, nimien ja numeroiden taustalla se, että puhutaan todella pitkäaikaisista pysyvistä yksiköistä, jotka olivat olemassa jopa vuosisatojen ajan, jolloin ne identiteetit ja tarinat rakentuivat. Ei ollut olemassa mitään yhtä säännöstöä, taustalla oli nämä tasavallan konventiot, ja sieltä heijasteli esimerkiksi se, että niitä ensimmäisiä 4 numeroa käytettiin aika paljon myöhemmässäkin vaiheessa, mutta että erityisesti keisarit oikeastaan perusti sitten näitä uusia osastoja ja antoivat niille haluamia nimiä, tai ne liittyvät niihin tehtäviin, joita niillä joukko-osastoilla oletusarvoisesti oli sitten tulossa. Eli mitään tämmöistä yleistä järjestelmää ei ollut, vaikka joitakin tämmöisiä ikään kuin ohjaavia periaatteita voi tunnustaa. Ja nämä oli tämmöisiä yksittäistapauksia suurelta osin, jotka kytkeytyvät sitten todellisiin ja kuviteltuihin tapahtumiin. Ja tosiaan sitten joitakin emme ihan tarkalleen ottaen edes ymmärrä. Roomalla oli koko joukko yksiköitä, joissa oli tämä lisänimi Gemina, eli 2. Siitä on annettu arvauksia, että se perustuisi siihen, että ne on perustettu sinä aikana, että se olisi kyseessä joukko-osasto horoskooppimerkki. No pääsääntöisesti tästä ei ole oikein näyttöä, että näin olisi tai voisikaan olla. Toinen on sitten tämä, että nämä Gemina-joukko-osastot olisivat sellaisia, että kun on perustettu yhtä aikaa useita osastoja, mutta tämäkään ei vaikuta niin kuin mitenkään yleispätevältä, mutta sellainen, mitä ei ole pystytty minkään osalta sulkemaan pois ja vaikuttaa olleen läsnä, on se, että nämä Gemina-joukko-osastot on sellaisia, että ne on perustettu 2 vanhasta legioonasta, jonka pohjalta sitten on sitten menty eteenpäin, eli 2 on ollut sitten legioona, joka on muodostunut sitten 2 vanhemman yhdistämisessä, jossa sitten tyypillisesti se toisen numero on sitten vielä jatkunut käytössä Augustuksen ajalta, tästä näin esimerkkejä. Näin olemme käsitelleet sitten nämä Rooman legioonien nimeämis- ja numerointikuviot. Lopuksi hiukan mainostan sitten muita Rooman asevoimia käsitteleviä videoita, niin
Legio Tertia Gallica on luento, joka kanavaltani löytyy. Tässä käsittelen Rooman historiaa yhden tämmöisen pitkäaikaisen ja ikäisen roomalaisen legionan näkökulmasta. Eli mitenkä tämän Rooman historia ja mitenkä siinä on ollut mukana tämä 3. gallialainen legiona, sen roolista, siihen liittyvistä tapahtumista, nimenomaan legioona historian melskeissä. Sitten Pax Romana, lyhyt esitys, jossa käytetään Rooman rauhaa. Rooman rauhassahan sotilaat olivat avainasemassa, koska niin kauan kuin Roomalla oli mahtava ja vahva armeija, Rooma pystyi ylläpitämään rauhaa ja turvaamaan sen. Niin kuin roomalaisetkin sanoivat, si vis pacem para bellum, jos haluat rauhaa, valmistaudu sotaan. Kolmantena sitten Rooman tuho, niin ikään laaja luento. Roomahan ei romahtanut, vaan se tuhoutui prosessissa, joka vähän riippuen miten sitä halutaan käsitellä, niin puhutaan joka tapauksessa 3-numeroisesta määrästä vuosia. Tällä luennolla sitten käsittelen tätä Rooman tuhoa nimenomaan tämmöisenä prosessina, mitenkä lopputulos on se, että 1000-vuotinen valtakunta lakkaa olemasta. Ja 4. sitten vielä tätä Rooman asevoimien osalta niin kuin siitä näkökulmasta, mikä teki näistä Rooman legionista ja armeijoista niin hyvän. Että mikä se juttu niin kuin oli. Jos katsomme Rooman sotavoimaa, niin tosiasia on, että Rooma oli koko olemassaolonsa ajan todella vahva suhteessa sen vihollisiin, ja vaikka tämä suhteellinen etumatka sitten myöhemmässä vaiheessa kapeeni, niin ennen kaikkea kyse oli siitä, että Rooman vastustajat oppivat sotimaan roomalaisia vastaan, ei niin paljon siitä, että Rooma olisi heikentynyt. Rooma kylläkin heikkeni, ja se sitten vaikutti siihen tuhoutumiseenkin. Kiitoksia mielenkiinnosta. Laittakahan kanava seurantaa ja kommentteihin voi loppuun sitä laitella, että jos jotain tämmöisiä niin kuin täsmäaiheita olisi, niin erityisesti tämä Persia-Rooma-akselin historiasta hyvin mielelläni niistä teen esityksiä, muistakin toki tietysti.